paraikaa rataa. Sinne seuraavaksi Medikoirista valmistautuu 9.3 Ella ja Kaisa, 9.4 Niki ja Niina, 9.5 Ilko ja Erika. Juuri siellä lähti matkaan numero 164 Belgian paimenkoira Pita ja Marianna Takapuro Suomen Crofton Ländereistä. Valmistautuu 165, 166 ja 167. Ja Medirata suorittaa 93 Koikkeron Dave, Ella ja Kaisa Jalava Lonshon Agility urheilijoista. Valmistautuu 94 Niki ja Niina, 95 Ilko ja Erika.